Suomen talousverkko on yrittäjävetoinen tilitoimistoketju. Toimitaan 31 paikkakunnalla ympäri Suomea ja ollaan siis paikkakuntien lukumääräisesti niin Suomen suurin tilitoimistoketju. Mutta meillä on ollut nyt tänä viikonloppuna niin perinteiset vuoden yrittäjäpäivät. Nyt tämä viikonloppu oikeastaan huipentuu sitten tänne meidän KPL:n kotipeliin. Meillä on 12 pelaajaa käytössä, eli 9 numerolla pelaavaa, sitten 10, 11, 12 jokeri, jotka voi laittaa ihan mihin väliin haluaa. Eli Esa on niin nopea peli ja sitten sen pitää olla kaikkien täysin mukana. Jos sille ihan täysin mukana, tulee ihmeellisiä sakkauksia, mitkä sotkesi. Tänään tulee yksi arjen parhaista joukkueista vastaan. Mut onko... Mitä? Joo, siis ei ole mitään, niin kuin, että kotikentällä pääsee menemään pompon kautta, me tullaan saamaan tilanteita. Meidän ulkopelin pitää vaan parantua, mitä se on nyt ollut. Me on tehty henkilökohtaisia virheitä. Mitä suuria sijoittumisvirheitä siellä ei ole, mutta semmoinen niin kuin kovuus, henkilökohtainen kovuus pitää ja vastuunottaminen siellä. Niin. Ja totta, no, niin tässä ollaan sitten oltu ottelu isäntinä samalla. Mikä on mukava lisä tässä tai mukava osa tätä meidän 2 vuoden pääyhteistyökumppanuutta. Lut mennään! Ja ottelun avausheiton tulee suorittamaan Eija Kosonen. Mä oon tilitoimistoyrittäjä, Jektilit ja liittynyt talousverkkoon nyt tammikuun alussa. Ja yrittäjältä yrittäjälle niin tehdään työtä yrittäjän kanssa. Tänään pitää olla iso. Nyt vaan tiukkaa ulkona. Mene! 290! Mitä totta toi tämä tavallaan pääyhteistyökumppanuus Koplan kanssa ja tämä otteluisännyys, niin miten sä itse ajattelet tästä? No kyllähän tässä on mukana olla ja sitten pääsee tuonne ihan toimiston puolellekin, kun me hoidamme Koplan kirjanpidon. Ketä kuuluu Joni Rinkönen? Hyvät fiilikset jäi, kun voitti. Totta kai. Ja sitähän me kuuluu.